No niin, moi taas. Tänään me tehdään juttu, miten saat näkymään oman maailmaasi jonkun tietyn rajatulle alueelle. Ja näin se käy. Sinulla pitää olla easy, normal tai hard. Minulla on nyt easy, että se saa se. Sitten tämmönen joku nomedak. Voit tehdä mitä haluat. Ja sen jälkeen se pitää olla Bedrockin sisällä tai se karppaa. Näin. Ja siinä on meidän hieno. Ei tässä mitään tällä kertaa, mutta tää on mun serveri ja se katoilee välillä. Tässä on mun talo ja niin edespäin. Äiti on tehnyt tän. Ei siinä mitään muuta kuin heippa hei.